huomenna tehtiin. Ajaa 80, vähän linkkua ja pari kertaa ympäri. Ei se mennyt kertaakaan. Ei, hallinnassa. Vittu tää on perseestä. Sivuikkuna mennään niinku oikeeseen suuntaan. Kirraa! Kohta loppuu löppö. Helppoa antaa kun heinäntekoiset smakkarat paistaa samalla. Ai. Meillä yhden kerran mennä se normilenkki. Meni kiristys. Venkka! Ai vittu! Hienosti menee. Niin se vaan hippoo. Ei se ropeelta mene tänne sisälle kuulu niin hyvin. Ai! Ai saatana löi päähän tuon kahvin. Nyt on pakko nyt pihaan, bensamittari on niin miinuksella. Niin, taipuuko sitä siihen pihaan? Tonne pitäis mennä.